Seuraavaksi alustaa koulutetut kokemusasiantuntijat ry:n puheenjohtaja Päivi Sturgård. Sä puhut stigmasta ilmeisesti ja rohkeudesta kohdata sitä, näinkö se oli? Kyllä vaan. No niin, ole hyvä. Mä sanon heti alkuun sen, että me ollaan paukuteltu henkseleitä kokoassa, eli koulutetut kokemusasiantuntijat ry:ssä, koska saimme maanantaina kansanterveyspalkinnon. Saa taputta. Mä haluan vielä kertoa, että tässä eturivissä istuu nykyinen varapuheenjohtaja, entinen puheenjohtaja Mikael Söderström, jonka ansiota pitkälti koko tämä homma on. Nousit sä, Mikael, seiso. Stigma. Se on leima, johon yleensä liittyy myös häpeä. Tuossa keväällä Ikaalisten kaupunki oli osoittanut tontin mielenterveyskuntoutujien tukikodille. Ja mitä tapahtui? Lähistöllä asuvat lapsiperheet, tämmöinen omakotialue, nousivat vastustamaan tätä mielenterveyskuntoutujien tukikotia. Ja ilmoittivat kaupungin valtuutetuille ja kaupungin hallituksille ja virkamiehille, että heidän lapsensa ja sekä koululaiset että päiväkotilapset joutuvat kulkemaan sellaisen pienen metsikön halki, joka on hyvin lähellä tätä tukikotia, ja samoin koulu ja päiväkoti ovat lähellä. Se on lapsille ja nuorille suuri turvallisuusriski. Ei auttanut, vaikka kuinka yritettiin selittää se, mitä tukikoti mielenterveyskuntoutujille tarkoittaa. Heitä ei vaan haluttu sinne. Ja niin suuri se poliittinen painostus oli, että Ikaalisten kaupunki veti tämän tontin pois markkinoilta. Meikäläiset, jotka täällä salissa on, niin kuvittelee usein, että meillä on jo ymmärrystä. Meillä on tietoa ja meillä on ymmärrystä mielenterveydellisistä asioista. Me elämme kuplassa. Se oikea, se useimmiten saatu vastaus on se, että mielenterveyspotilaat, no, niillä nyt ei ole lääkitys kunnossa. Meillä on harha ymmärryksestä. Meillä on harha siitä, että kun esimerkiksi masennuksesta on puhuttu pitkään ja paljon valtamediassa, niin siitä on jonkinlaista ymmärrystä. Mulla on esimerkiksi kaksisuuntaisesta mielialahäiriöstä kärsivänä vieläkin ystäviä, joita mä kuvittelen jotenkin valistuneiksi, jotka käy sanomassa mulle, että ootko muistanut, että tämmöinen ja tämmöinen vitamiini auttaa. Sitten kun sä syöt riittävästi tällaista vitamiinia, niin sitten se sairaus poistuu tai lievenee. Ja sitten on niitä, jotka sanovat, että no, ota nyt itseäsi taas niskassa kiinni ja lähde lenkille ja keksi itsellesi joku kiva harrastus. Niin se menee ohi. Mun vastakysymys usein on se, että jos sulla olisi munuaistauti, niin mä sanoisin sulle, että kuule, että rupee vaikka nypläämään pitsiä, niin se menee ohi. Et sä mitään dialyysiä tarvitse. Yhä edelleen psyykkiset ja fyysiset sairaudet asetetaan eri siiloihin ja ihmistä ei hoideta kokonaisuutena. Ja se, jos mikä, tuo häpeän leiman. Me emme ole kokonaisia ihmisiä. Mediassa vallitsee yhä edelleen kuva, joka on hyvin vanhakantainen. Mä katselin ajankohtaista kakkosta tässä muutama aika sitten, ja siellä sitten puhuttiin tahdonvastaisesta hoidosta. Ja mikä olikaan kuvitus? Se oli mustavalkoinen, se oli synkkä. Siellä kulkivat katossa sairaalan loisteputket, ja siellä kitisi vanha sairaalasänky, jota rullattiin eteenpäin. Tämä oli kuva siitä, miten hoidetaan tahdonvastaista hoitoa ja mikä on se potilas siinä ja hänen asemansa. Psykiatrinen potilas tai mielenterveyskuntoutuja on yhä edelleen monoliitti. Hänestä on tietynlainen kuva. Se on se tyyppi, joka huutaa
raitiovaunu siinä pysäkillä, silloin tiara päässä, serpentiinit hilluu, huulipunat poskella ja jotain niin kuin ihan käsittämätöntä älämölöä. Se on sama kuin me ajatellaan termiä maahanmuuttaja. Mikä kuva tulee ensimmäisenä mieleen? Se on hunnutettu nainen. Meitä on niin monenlaisia kuin on ihmisiäkin, ja joskus mä ihmettelen sitä, että miten fyysisten sairauksien niin kuin kirjo on sellainen, että jokaisella elimellä suurin piirtein on oma erikoisalansa ja oma lääkärinsä. Psykiatria on vaan psykiatria. Ei siinä ole mitään erityisaloja samalla tavalla kuin on fyysisellä puolella. Sen jälkeen, kun ihmisellä on todettu jokin psyykkinen sairaus tai häiriö, niin yhä usein häntä katsotaan sitten sen diagnoosin läpi. Ei olekaan olemassa enää päiviä, on olemassa se kaksisuuntainen, tai on olemassa se masentunut, tai on olemassa se skitsofreenikko. Mä otan taas tämän munuaispotilaan esille. Niin jos vaikka Pekalla sattuu olemaan munuaissairaus ja hän käy dialyysissä, ei hänen ystävänsä, työtoverinsa tai läheisensä kutsu häntä nimellä munuaispotilas. Mä oon saanut kokea tämän itse mielenterveyspotilaana. Mä oon aika näkyvässä ammatissa ja ollut sitä 19-vuotiaasta lähtien, jolloin aloitin radion uutistoimituksessa. Ja lisäksi politiikassa entisenä RKP-varapuheenjohtajana ja nykyisin sitten tuolla Helsingin kaupunginvaltuustossa. Ja se kohta pari vuotta sitten, kun kerroin tästä omasta sairaudestani, se aiheutti valtavia tunteita. Ja se aiheutti sen, että stigma, jonka otsaani sain, käsitti kaikkea sitä, mitä tähän asti tai siihen asti olin tehnyt, silloin tein tai jota tulen tekemään. Yksikään päätös, puheenvuoro ei ollut enää jotenkin sen päivin sanomaa. Se oli sen sairauden sanomaa, se oli ihmisten tulkinta. Oli toki joitakin, jotka ymmärsivät ja kyselivät lisää ja niin edespäin, mutta sen verran puutun politiikkaan, että erityisesti ne, jotka joiden kanssa muutenkin oli hiukan vaikea työskennellä, niin saivat sitten siitä uuden lyömäaseen. Sen lisäksi oma lapseni oli leikkimässä kaverinsa luona, ja mä olin juuri silloin joutunut sairaalaan ja osastohoitoon, ja en ollut vielä kertonut tästä asiasta, niin tyttäreni sitten oli sanonut kysyttäessä, että mitä se äiti voi, niin no äiti on sairaalassa, että se vaan itkee, että sillä on paha mieli. Ja ei kulunut montaa hetkeä, kun se löytyi netistä sitten se tieto, että se Storgården psykiatrisessa sairaalassa. Vauva.fi. Se, että saa stigman, voi johtua hirveän monesta asiasta. Se voi johtua myöskin esimerkiksi lääkityksestä. Lääkitystä jotenkin pidetään aika usein vielä semmoisena asiana, josta täytyy päästä eroon. Medikalisaatio ei mun mielestä ole mikään huono asia silloin, kun on kysymys psyyken kroonisista sairauksista tai esimerkiksi psykoositiloista. Ei sellaisellakaan ihmiselle, jolla on jalka murtunut, niin jätetä antamasta kipsiä. Tai hän ei sano, että niin kuin ulkopuoliset ihmiset, siinä läheiset tai terveydenhuoltohenkilökunta sanoo, että no et sä varmaan sitä kipsiä tarvitse, että siihen sitten kuitenkin niin kuin jää koukkuun. Niin. Mä olen sanonut aina siihen vastineeksi, että mä syön mieluummin lääkkeitä, kun olen kuollut. Se on se vaihtoehto. Lääkitys
on vaikea asia. Mulla esimerkiksi nyt tällä hetkellä on lääkkeiden vaihto käsillä ja sanoin just Mikaelille, että mitenköhän tämä mahtaa mennä, että välillä pätkii. Että jos pätkii, niin se voi syyttää lamotrigiinia ja ketiapiinia sitten siitä. Omaiset on myös sellainen ryhmä, joka monesti stigmatisoidaan ja jotka myös itse stigmatisoivat itsensä. Meillä on harvinaisen vähän yhteistyötä vielä psyykkisellä puolella omaisten kanssa. Kannattaisi tehdä taas muutama tutustumismatka tuonne Lahden toiselle puolelle Ruotsiin. Mun perheessäni on otettu lapset mukaan hoitokokouksiin, ei tietenkään joka kerta, mutta tarpeen mukaan niin aivan alusta asti. Ja he on ollut hyvin pieniä silloin ensimmäisillä kerroilla osastohoidossa. Lapset ovat myöskin käyneet katsomassa minua osastolla. Ettei se ole sellainen musta aukko, mihin äiti häviää aina välillä. Viimeksi mun poikani, joka nyt on 16, niin kävi köksän tunnin lopuksi niin tuomassa kaverinsa kanssa mulle kiisseliä, kun siitä oli jäänyt yli. Ei se sen kummempaa. He ovat myöskin tulleet sinne tekemään läksyjä. Ja sen tähden onkin ollut heille niin merkillistä havaita se, että kun he puhuvat asiasta ulkopuoliselle, niin se onkin aivan jotain muuta kuin mitä he ovat tottuneet näkemään ja kokemaan. Leima työelämässä, stigma työelämässä on myöskin hyvin vahva. Silloin kun ihminen tulee vaikkapa, sanotaan nyt, syöpäsairauden jälkeen tai siinä välillä, niin työpaikalle, niin hyvä, ettei laiteta punaista mattoa ja heitellä ruusuja siihen, mikä se muuten olisi ihan hyvä homma. Niin mutta silloin, kun ihminen, joka on ollut psyykkisesti sairas, hänellä on ollut hoitojakso tai sairausjakso muuten, niin kun hän tulee työhön, niin en ole kovin montaa sellaista tavannut vertaistani kokemusasiantuntijaa, jotka olisi sanonut, että aiku ottivat kivasti vastaan. Ja kysyivät, että miten menee ja mitäs me voitaisiin sinua auttaa. Menepä sinne kipsi kädessä, niin ihan varmaan on 5 ensimmäistä kysymästä, että voinko tuoda sulle kahvia tai kantaa tarjottimen tai tulla jotenkin kotiin vaikka siivoamaan. Mä olen itse ollut tilanteessa, jossa koeajalla jouduin pois töistä, työsuhde purettiin, koska mulle tuli siinä sairaalajakso. Ja ikävä kyllä, niin siellä selkäni takana sitten myöskin työnantaja kävi keskustelua ylilääkärin kanssa siitä, että voinko ylipäätään tulla takaisin töihin. Ylilääkäri tietenkin torjui tällaiset keskustelut, mutta se oli hyvin kauhean. Siis mä loukkaannuin siitä ja se tuntuu vieläkin. Eli jos mulla olisi ollut mikä tahansa muu sairaus, niin oltaisiin sanottu, että no, et hoidetaan se pois, että ei se mitään, että kyllä tämä niinku hoituu, että tuu sitten takaisin töihin, kun susta tuntuu siltä, että pärjäät. Sitten se, mikä teille varmaan on tuttua, kun olette tekemisissä sellaisen niin kuin terveydenhoidon ja sosiaalitoimen suunnittelun kanssa. Täällä Helsingissä lakkautettiin Auroran sairaalan päivystys, psykiatrinen päivystys, ja potilaat siirrettiin sitten yhteispäivystyksiin. Jotkut on olleet sitä mieltä, että ihan ok, mutta hirveän suuri osa on tullut mulle sanomaan, että se on aivan kauheaa, että sen kynnyksen yli ei voi astua silloin, kun voi huonosti. Siellä on paljon ihmisiä ensinnäkin. Siellä on ihmisiä, jotka huutaa kännissä. Siellä on ihmisiä, joilla on kuumetta, muuten paha olo, lapset itkee ja niin edespäin. Ylipäätään psyykkisesti sairaalla kynnys hakeutua hoitoon on äärimmäisen korkea. Ja vielä korkeampi se on, jos joutuu samaan tilaan toisten kanssa. Se on pelottavaa. Ja mä kyllä haluaisin tietää sen, en tiedä millä mittarilla se laskettaisiin tai sitä mitattaisiin, kuinka moni
helsinkiläisistä psyykkisesti sairaista on jäänyt kotiin tämän asian takia. Sen lisäksi siellä ei saisi missään tapauksessa olla sellaista erillistä niin kuin koppia niille, että tässä on niin kuin psyyken potilaat ja täällä on sitten nämä somaattiset potilaat. Mutta näinhän se menee. Ja jos ei siellä satu olemaan juuri silloin erikoissairaanhoitajaa, niin sen triagen, sen ensimmäisen arvioinnin tekee sairaanhoitaja, jolla ei ole kokemusta mielenterveyspotilaista. Tämä on vakava asia. Toinen juttu, joka liittyy tähän, on, että missä muussa sairaudessa todistustaakka on potilaalla. Se leima aiheuttaa myöskin sen, että myös hoitohenkilökunnan on välillä, siis ihan ammattilaistenkin on välillä, vaikea tulla vastaan. Ja sun on todistettava, että olet riittävän sairas päästäksesi hoitoon. Mä olen kuljettanut 3 ihmistä tässä parin viime vuoden aikana päivystykseen, hyvin itsetuhoisia ja soittaneet mulle keskellä yötä ja niin edes, jotenkin kokeneet, että ihminen, joka itse ymmärtää ja on ollut julkisuudessa asian takia, niin on niin kuin helposti lähestyttävä. Joka kerran on sanottu, että tämä ihminen ei ole riittävän itsetuhoinen. Emme voi ottaa sitä tänne päivystykseen sisälle. Ja mä oon joka kerta kysynyt, että mikä on teidän mielestänne riittävän itsetuhoinen. Että mun sanastossani se tarkoittaa kuollut. Että tehdäänkö niin, että mä meen tämän tyypin kanssa nyt niin kuin pois tästä, sit hän tappaa itsensä ja mä tuon hänet takaisin. Saisiko silloin hoitoa? Nämä on elämän ja kuoleman kysymyksiä. Sitä ei nyt tahdota niin kuin oikein tajuta. Se, mitä me tarvitaan, on kansantajuista selvää kieltä suorille yleisölle ja hyvin niin kuin suuren mediakattavuuden kautta. Se, mitä me tarvitaan, on kokemusasiantuntijoiden käyttämistä säännönmukaisesti. Meidän kokoan tehtävä on tuoda kokemusasiantuntijoutta osaksi sosiaali- ja terveyspalveluiden suunnittelemista ja kehittämistä ja toteuttamista ja jälkiarviointia, itse asiassa koko ajan arviointia. Me tehdään yhteistyötä julkisen ja yksityisen ja tietenkin kolmannen sektorin kanssa. Yritetään verkostoitua mahdollisimman hyvin ja tukea myöskin meidän omia kokemusasiantuntijoita. Vertaistuki on tässä erityisen tärkeää. Me välitetään myös kokemusasiantuntijatehtäviä. Eli sinne voi meihin ottaa yhteyttä nettisivujen kautta www.kokemusasiantuntija.fi. Sieltä löytyy lomake, jossa voi tilata kokemusasiantuntija. Otetaan esimerkiksi Keski-Suomen sairaanhoitopiiri, joka ihan säännönmukaisesti käyttää kokemusasiantuntijoita. Nyt jos lasketaan rahaa, niin kuin tässä kunnallispoliitikko yleensä laskee, niin se, mitä jää viivan alle, ei ole sama kuin se, mitä tapahtuu käytännössä. Jos kokemusasiantuntijoita käytetään vertaisina terveydenhoitohenkilökunnan ja sosiaalitoimen kanssa, niin se oikeasti aiheuttaa säästöjä. Silloin löydetään loogisia polkuja, silloin pyritään niin kuin, ja pystytään siihen, että ihmistä kohdellaan sen polun aikana ja sen päättyessä ihmisarvoisesti. Tämä on se toinen asia. Raha ja sitten se, että inhimilliset tragediat saatettaisiin, että niitä pystyttäisiin vähentämään mahdollisimman paljon. Jokainen ihminen, joka on menetetty, on liikaa. Se, mitä tapahtui esimerkiksi Kellokoskelle nyt ja mitä tapahtui Lapinlahdelle aiemmin, se on häpeällistä. Siinä jouduttiin niin kuin eroon sellaisesta tilanteesta, jossa stigma häviää näiltä ihmisiltä. He on pystynyt elämään
hyvissä olosuhteissa. Siellä on ollut Green Care-ajattelua jo 1800-luvulta, ei se mikään uusi juttu ole. Siellä on pystynyt tekemään asioita, joita muutkin ihmiset tekevät. Ja nyt, kun kaikki tungetaan pieneen psykiatriakeskukseen tai isoihin yksiköihin, mitä jää jäljelle? Häpeä siitä elämänhallinnan menetyksestä stigmatisoi myös niin kuin itse niin, että et jotenkin niin kuin tuntee, että se oma merkitys ja oma tunne siitä, että on tuottava ja kelvollinen yhteiskunnan jäsen, niin se murenee. Ja niin kuin tässä Ilari sanoi, niin siinä se syrjäytyminen sitten onkin jo aika valmiina, koska siihen liittyy niin monet asiat. Koulutus, ei jaksa käydä koulua. Nämä nuoret aikuiset, jotka usein siinä sitten sairastuu varsinkin kaksisuuntaiseen. Tai ei jaksa käydä töissä, tai ei jaksa hakea niitä kaikkia tukia, mitä meillä on tarjolla. Mä täytin tuossa vähän aikaa sitten sellaisen anomuksen Kelalle tai hakemuksen, jossa oli niin kuin ihan järjettömästi kaikkea, mitä olisi pitänyt tietää, ja kaikkea, mitä olisi pitänyt hankkia, todistuksia ja muuta. Ei sitä pysty tekemään ihminen, joka on muutenkin maassa tai psykoosissa esimerkiksi. Ja tohdevastaisen hoidon kanssa, niin siinähän tarvitaan sitten vielä muita kommervenkkejä. Mulla on muuten hoitotahto. Mulla on sellainen hoitotahto, että jos vaikka rupeaa menemään liian lujaa tai joudun psykoosiin, luen kiitos, en ole joutunut, niin tiedetään, mitä tehdään. Eli vastuu siirtyy minulta pois. Se on ihan järkevää. Se, että on tuottamaton loinen, niin se on suuri ongelma. Ei ole oikeutta hengittää samaa ilmaa kuin kaikilla muilla. Kerran tämä mun 16-vuotias kuitenkin antoi sellaisen elämän viisauden, joka kantaa aika pitkälle. Ja se käsittelee ihmisarvoa. Meillä on kissa. Norjalainen metsäkissa, joka teeskentelee olevansa kauhean söpö, mutta se on hirveä tappaja. Ja sillä on tapana olla niin kuin puuma, nukkua nojatuolin selkänojalla ja roikottaa tälle tassuja. Sitten Emil katsoi sitä ja sanoi, että kato nyt äiti, että tossa se vaan syö, anteeksi, nukkuu ja sitten se syö ja sitten se taas nukkuu ja syö. Et se ei niin kuin oikeasti tee mitään, mutta me rakastetaan sitä silti. Kiitos. Kiitoksia Päivi erittäin koskettavasta esityksestä. Pisti tosi paljon niin kuin ajatuksia ja tunteita liikkeelle. Ja nyt luulisin, että tämä ainakin herättää kysymyksiä, että nyt käsi ylös ihan rohkeasti. Joo, ole hyvä. Jyrki, kysymys. Mä kommentoisin tätä, että kun professorikin kertoi siitä, että miten toivotaan, että ihmiset sais sitä arvostusta just muilta toimijoilta, missä he ikinä toimiikaan, niin itse olen käyttänyt tätä, että pelkkä olemassaolo riittää, että on tämän yhteiskunnan tärkeä jäsen, ja toivoisin teidänkin siellä omissa paikoissanne ehkä käyttävän sitä tai jotain muuta, että presidentti Halonenkin sanoi uuden vuoden puheessaan, että jokaisella suomalaisella on oikeus arvokkaaseen elämään, niin että tätä viestiä vaan pitäisi sille laajasti saada, että kun sitten on se talouskasvu ja työttömyys ja niin edespäin, niin se tahtoo sitten jäädä jalkoihin. Mm-hmm. Joo, sitten lisäkysymyksiä. Matti on sen näköinen, että sen aivan tekee mieli. Nyt kielen päässä on joku hyvä kysymys. Kiitos. Kiitos erittäin koskettavasta puheenvuorosta. Tämmöisenä oikein hallintobyrokraattina tehnyt töitä psykiatrina, mutta myös niin kuin kehittämistyön kannalta. Mun mielestä puhuit kuitenkin kahdesta eri asiasta, ja mä haluaisin vähän haastaa. Se Aurora, tai sitten se, mitä
päivystysasetus sanoo, että pitää päivystävässä psykiatrisessa sairaalassa olla somaatiikan tutkimusmahdollisuudet. Sillä alueella, missä mä työskentelen, niin se muutti tilannetta niin, että ihmiset, jotka menee psykoosiin, heistä voidaan ottaa laboratoriokokeet, he pääsee viikonlopun aikana magneettikuvaan ja että mahdollinen enkefaliitti tulee hoidetuksi. Kun aikaisemmin oli niin, että maanantaina oli laboratorio auki, somatiikka oli 30 kilometriä ja sairaalassa 96 paikkaa kohti oli yksi ostopalvelupsykologi. Mm. Niin mun mielestä tässä on myös sitä, että tämä keskittäminen, kun me vaan oikein ymmärrettäisiin. Ja sitten on toinen kysymys, mistä sä mun mielestä puhuit, oli matalan kynnyksen vastaanotot. Ja mun mielestä päivystävä psykiatrinen sairaala ei missään tapauksessa saisi olla ainoa matalan kynnyksen paikka. Ja tässä on ehkä se, niin kuin, se, mä en tiedä miksi se on mennyt näin, kun se on mennyt, miten sä kuvaat Helsingistä. Musta olisi tärkeää tunnistaa nämä kaksi erillistä asiaa, että me tarvitaan laadukasta akuuttia hoitoa silloin, kun asiat on tosi huonosti. Että nämä ei löisi niin kuin toisiaan vastaan. Ne on samansuuntaisia tavoitteita. Joo, kiitos. No hei, mä oon Mikko Tamminen, Helsingin psykiatria- ja päihdepalveluiden johtajata. Niin tähän nyt, kun tämä keskustelu alkoi tästä päivystyksestä, niin tätä on varmaan hyvä jatkaa sitä, mitä me kehitetään sitä, mutta tilastot näyttää, että itse asiassa meidän psykiatrisen päivystyksen käyttö on lisääntynyt. Eli tämän muutoksen jälkeen, ja siinä on ehkä se asia, että sieltä myös löydetään ihmisiä, jotka tulee muistakin syistä, että ei, niin kuin, se ei ole päällimmäisenä ja muuta, mutta tilastojen valossa ja sen palautteen valossa, mitä me ollaan saatu, ja me ollaan keskusteltu niin kuin omaisten ja asiakkaiden vertaisten kanssa, niin se on ollut sitten, että se ei kuulosta siltä, mitä sä nyt kerroit, mutta tämä keskustelu pitää jatkaa, meidän pitää löytää keinoja. Ne olemassa olevat varmasti, mitä aina on ongelmia, niin mielestäni, mutta se tieto, mikä meillä on, niin tämä näyttää vähän toisenpäin ja tietenkin nämä samat asiat, että mitä että voidaan sitten ottaa kokonaisena ihminen vastaan ja puuttua siihen, mikä siinä kohtaa on tärkeää. Se on hieno kuulla, jos mä tässä välissä kommentoin niin mä olen näiden palvelujen suurkuluttaja mä luulen, että saattaa olla niin, että on hiukan vääristynyt se, että ne ihmiset, jotka pelkää ja joilla on vaikeuksia muutenkin, niin he on sit niitä, jotka ottaa niin kuin suoraan yhteyttä ja joihin niin kuin törmään sitten niin kuin useimmin, jotka tulee minulle sitä kertomaan eikä välttämättä sitten teille. Mutta yhä edelleen, niin mitä tulee sitten esimerkiksi Kellokoskeen ja Lapinlahteen, se on niin kuin HUSin asia, mutta joka tapauksessa, niin se, että otetaan pois ihmisiltä mahdollisuuksia toipua sellaisessa tilassa, joka on heille edullinen. Ei Lapinlahtikaan ole ollut mikään lepokoti, ei se ole niin kuin mikään, ei lepo, vaan lomakoti. Et ei ne, jotenkin niin kuin tuntuu siltä, että ne, joilla on, niin sekin vähän otetaan pois. Että se ympäristö siihen toipumiseen on niin kuin mahdottoman hankala. Mutta oli tosi hieno kuulla tästä päivystyksestä, mutta valitettavasti on itsekin kokenut sen, että en sinne mene. No niin, sitten vielä ihan yksi kysymys. Marjo Kurki. Joo, Marjo Kurki mielenavainhankkeesta. Ehkä kommentoin, on joskus aikaisemminkin tästä Päivin kanssa keskustelu, että en tiedä mitä siellä Helsingin päätöksissä tapahtui sitten, mutta kyllähän siellä on ollut hyvä ajatus ja kehityslinja niin kuin päällä. Että tämä on varmaan se kohta, mitä aamupäivällä puhuin, että pitäisi laajentaa näitä kokemusasiantuntijoiden tehtäviä niin, että aidosti päästään sinne suunnittelu-, kehittämis- ja arviointityöhön. Että siinä ainakin varmaan on aika monessa kohtaa opinpaikka. Eli silloin, kun suunnitellaan, niin kokemusasiantuntijat on ottamassa kantaa ja tekevät tasavertaisesti niitä suunnittelutehtäviä. Mm. Saanko mä nyt tulla, kun mä sanoin, että en sinne mene? No niin, nyt tehtiin diili jo tässä nyt näin. Nyt mä yritän päästä sen kynnyksen yli. Kiitoksia vielä kerran, Päivi.